Hello everyone! Poikkeuksellisesti mä oon tehnyt tämmösen viikonloppublogin suomeksi maata näkyvissä festareista, minne mä oon menossa tänä viikonloppuna. Nää on mulle varmaan, on tullut käytyä festareilla yli 10 kertaa jo. Ja tänä vuonna mä haluan itselleni oikein kunnolla tekemistä. Ensimmäiseksi mä oon yhtenä tämmöisenä pisteesittelijänä, me ollaan koulun puolesta siellä. Sitten sen olen lisäksi mä oon perjantai-iltana soittamassa perjantai-illan messussa viulua SRO Musolinin kollektiivissa. Ja sen lisäksi mä teen myös festarista jutun Lakeiden ristilehteen. Eli mä oon vähän valokuvaamassa siellä ja kirjoitan sitten siitä juttua. Mutta koska mä tuossa just totesin, että mun viikonloppu alkaa jo nyt, eli kyllä vasta maanantai. Me ollaan täällä Metsin kämpillä suunnittelemassa ja tekemässä siihen pisteelle tämmösiä kaikki hauskoja asusteita, propseja, niin kuin, että mitä sitten ihmiset voi käyttää, sitten otetaan niistä kuvia. Joten saa sitten niin kuin, ihan tietysti vapaasti käyttää, mutta tälleen, niin kuin, että ne ihmiset houkutellaan sillä meidän pisteelle. Ja tässä nyt juuri tein esimerkiksi kakkaemojin, sen suu tippui alas, mutta tällaisen tein. Ja näitä sitten tehdään ja leikellään ja viedään sitten perjantaiksi sinne messukeskukseen, missä me sitten ollaan 2 päivää ja täällä lähtee. Hyvää huomenta! Tänään meillä on tiistai-päivä. Ja tästä ennen koulun alkua viimeistelin vähän näitä propseja, mitä mä sain eilen tehtyä. Liimasin tätä, siis teippasin niihin tikut kiinni. Ja Baba Yetua fiilistän tällä ihan sikana, koska me soitetaan se tällä Musolinin porukalla. Ja mä oon ihan fiiliksi sitä oikeesti. Sen lisäksi mulla on täällä vielä mulla on kruunu, kukkahattu sekä meikäläisen oman kissan korvat, mitkä myös löytyy sitten tätä propsipisteellä. Ja kuvasin tämän lähinnä sen takia, että muistan sitten sanon luokkakaverille, että tänään kuulostat, mitä kaikkea me ehdin tehdä. Ja. Myöskin beautywise, mä oon aloittanut tämmösen niin kuin vähän hiilihydraattisen viikon, että olisin vähän slimmimpi sitten festareilla. Samoin otin just kynsilakat pois, mulla on semmoset hienot kuviot niissä. Että saan nyt ruveta niin kuin hoitamaan niitä ja viilata ne kuntoon ja pikkuhiljaa päivä talkkaamaan niitä aina vaan enemmän, niin sitten mun tyylikkäät kynnet, kun mä soitan viulua. Jaas! Musta tuntuu, että mä joka kerta istuisin tässä samassa kohtaa. No ei siinä. Mun on nyt väri päässä. Lähdin värimään hiuksia. Mä oon odottanut tätä niin monta viikkoa, koska mä haluaisin, että mulla on festareilla hyvä hiusväri. Niin mä nyt sit tiistaina iltana otan ja värjään hiukseni, että ne on sit siellä hyvät. 5/5 suosittelen. Mä oon myös tein tänään muutaman propsin lisää. Näette sit festareilla, mitä ne on. Ja sen lisäksi paljon pakkailu. Aika paljon, koska mulla on aika hektistä, mun täytyy vielä käydä Kauniaisista sitä syön kerran ja mulla on niinku silleen liput hommattuna ja tavarat pakattuna ja stressi lyö päälle ja vaan ihan hukassa kaikista koulutehtävistä, mutta ei se mitään. Ainakin on vaatteet kaattuna festareille. Ei siinä. Nyt vaan tätä odottelen ja katson samalla itse asiassa American Horror Storya. Tuotantokausi 2. Se, missä on se mielisairaassa Briarcliff? Mutta onko se, no en muista mikä se on englanninkielinen, anyways. Jakso numero 2, tää on ihan jees. Elikkä päivitystäni tapahtui keskiviikkoaamun jälkeen. Mä pääsin opistolle. Sain kämppäni tänne, milloin tää kämppis. Joku soittaa sellaa. Ja hän nyt tällä hetkellä kenkäostoksilla, niin mä uskallan kuvata tätä eikä tule mitään semmosia akordia kohtauksia. Mut joo, vajaan 3 tunnin treenit porukalla. Käytiin koko messun läpi kaikille biiseineen ja aamelineen. Ja voi vitsit, mä ootan huomista. Siis niinku mä en keksi siitä. Vaikka mä en kovin hyvin osaa, mutta silleen ei mitään. Fiilis on silti hyvä. That's what matters. Joo, mä kävin ostamaan vähän evästä itselleni huomiseksi. Ja mun vaatteet odottaa tuossa mun vieressä jo. Ja pilasin yhden pyyhkeen, koska värisin tosiaan ne hiukset. Nyt tuolla on yksi vitivalkoinen pyyhe.
Arasissa hiilosarissa. Kiitti opisto. Mutta ei siinä. Näitä valkoisia lakanoita on ollut ikävä. Okei, ei oikeasti. Mut silti. Mulla on jalat aika kipeät. Mä oon kävellyt tänään sen paljon. Toisaalta en, mutta sitten toisaalta mä oon kengät jalassa tosi paljon. Ja huomenna pitäisi sitten lähteä kohti Turkua. Kello 9:00 bussi lähtee. Kaasua painetaan siinä kohtaa. Ja ei siinä. Why me do this? On ihan sikavaikeeta yrittää kuvata suomeksi. Okei, mä vlogasin koko kesän suomeksi. Silleen joo. Mut sit kun aina on tehnyt, tai nyt kun on tehnyt muutaman näitä tämmösiä matkavlogijuttuja tälle kanavalle ja mä oon tehnyt jotakin englanniksi, niin on hirveen hämmentävä yrittää ruveta suomeksi niinku vlogaamaan. Mutta ehkä mä selviän siitä. Nyt ajattelin mennä iltapallolle, katsoa ehkä vähän Simpsoneita, mitkä siinä pyöri TV:ssä ja sitten painan nukkumaan. Nähdään Turussa. Ollaan tavallisia maanmatkalaisia, monella tavalla niin erilaisia. Omat kuviot ja rakennelmat meillä on, mutta perustaksiamme saman kallion. Huipulle noustiin, mutta käytiin myös pohjalla. Omat voimat pettivät joka kohdalla. Kaikki onnistuu vain luojan kanssa liitos. Herra antoi, Herra otti, Herran kiitos. Kauan ennen kuin ristiies oli, siitä on tehty jo biisei. Kansa odotti sankari viitansa kaavaan, profeeta tiesi sen nimeä. Ruoska piirtää syvälle ihon, moni ois kuollut jo tuskaan. Vaan armoituu, ennen kuin ristille päästään ja taivas on mustaa. Enää ihmisen muotoa, jäljellä pelkästään jano. Voi pojaa, kuulkaa. Tota niin, saatiin tsekki tehtyä. Vähän ehkä myöhässä, mutta ei mitään. Ja tota niin, niin... Kaikki muut lähti Ikeaa syömään. Meitsi tulee tänne Turku Hall... Gatorade Areenalta messukeskukseen sateen läpi pystyttämään meidän sentrian pistettä tohon. Muut ei ole vielä täällä tavaroinen, mutta ehkäpä pian. Otan niitä valmiiksi, odotan, että mä voisin syödä eväitä, koska mä oon mieletön nälkä. Mutta ei yhtään. This is gonna be good. Siinä oli ikämoistusta. Tota niin, niin. Messukeskus alkaa rakentua. Pöydät on ollut paikallaan. Pisteet alkaa näyttää valmiilta. Mekin saatiin meidän sentrian piste pystyyn ja pojat siinä kohtaa aloittelee ensimmäistä vuoraansa. Kävi sieltä sitä kuvia. Mä olen siis tänä viikonloppuna se, tai siis olin tänä viikonloppuna se pitkä punatukkainen pullamössö. Ei oikeesti. Pitkä punatukkainen tyttö. Tai punatukka. Pitkät punaiset hiukit omalla tyttö. Joo, näin mä sanon itseni. Miksi te nauratte mulle? Niin kuvaakin. Mä otin tästä vlogia. Tässä on seurani viikonloppuneen. Sängylläni syöden pähkinää hedelmäsekoitusta
Ja ihan huikeeta. Mä oon ihan sikaväsynyt ton vedon jälkeen. Mä stressasin tosi paljon siitä. Mä huomasin sen itekin. Kävin silleen hirveen ylikierroksilla. Ja huomasin, että mä en ollut sinne kunnolla koko päivän, niin mä söin aamupuolella silleen rauhassa. Ja sit se on vaan menty koko päivä. Mutta kello on nyt oliko 12:30. Ja tässä tosiaan omassa kämpässä Turun kristillisellä opistolla. Mä olin henkisesti varautunut kahden hengen huoneisiin, mutta jonka pitänyt mun kämpys on nyt tossa mun seinän takana. Ja vähän harmittaa, mä ehdin ottaa kuvia ainoastaan Mustasta Barbarista ja Prinssi Yusufista ihan niinku sille ekon biisin ajan. Silleen prr, mä en olisi katsonut minkälaisia niistä tuli. Mutta ehkä mä huomenna pääsen vähän sitten enemmän valokuvaamisen makuun, jota voi myös seurata Roksaltista. Muistaa käydä katsoa sitten käymässä All the Shit. Ja sit mä lanseerasin myös tämmösen huikeen jutun kun hashtag festaripallo. Meillä on siis Sentrialta tämmösiä punaisia ilmapalloja, ihan perusilmapalloja, missä on vaan Sentrial logo. Niin. Sitten mä olin ottanut ihan niinku vasiteloitin permanentitussa joukkoon. Sitten mä olin sieltä, ei vitsi. Sitten mä näytin sieltä hashtag festaripallo. Sitten aina toiselle puolelle anna tai jollekin. Sitten kaikki eri kriteerejä sille anna tai jollekin, jolla on hieno festariasusteet tai on söpö tai kaikkea tällaista. Ja muistan tosi siistiä. Toivottavasti ne pallot kiertää sunnuntaihin asti. Mä pistän niitä huomenna lisää liikkeelle. Ja. Nyt hei. Meidän se mennä nukkumaan ilman tätä, mutta nyt mä ehkä uskallan mennä nukkumaan, kun mä kuvasin tämän. Ja keep you guys updated. Ja silleen. Yksi asia, minkä mä muuten huomasin. Mä oon edeltävät vlogit, kun on ollut englanniksi. Ja nyt yhtäkkiä vlogaankin suomeksi pitkästä aikaa. Mä tunnun ihan eri ihmiseltä. Mä tämän muistin, puhuin tästä jo. Ehkä. Anyways. Musta tuntuu, että mä olisin niinku ihan eri ihminen. Ihan vaan niinku, että mä vaihdan kieltä. And that's kind of weird. Ja mitä ehkä liikaa myöhä. Ehkä englanniksi mä silleen on more outgoing and nyt ei onnistu. Ei ollenkaan. Okei, hyvää yötä. Kyllä kuulkaa, uusi aamu aukenee Turussa myös. Ja heräsin ajoissa, ehdin aamupalalle ja lähetettiin Turun kristillisellä opistolta. Ja nyt ollaan takas täällä messukeskuksessa ja Gatorade-areenalla. Ja niin. Mä tässä yritän päästä sisälle Turkuhalliin. Mä unohdin mun Sentrian promopaidan. Seiskaa kulma kannattaa tulla katsomaan nyt. Niillä olisi vissiin vähän jotain pommihommia tänä aamulla. Löysin mun hikisen sentriä paidan. Kukaan ei ollut huolinnut sitä. Harmi paikka. Ja nyt kuulkaa, täällä on Mark 7. Katsotaas. Tsekkaavat intronauhaa. Cool. Tyhjä halli odottaa festarin vierailla. Oh yeah! Ihminen on liian kiireinen vlogatakseen. Voi. Ei siinä. Just lähdin kesken 12.24 keikan. Ja niin on varmaan hyvä meininki, täytyy sanoa. Mun äiti on nähnyt kerran aikaisemmin ja hirveästi kehu niitä, että niillä on hyvä meininki. Ja on mukavia tyyppejä kuulemma, niin pitihän niitä tulla katsomassa. Ja vähän harmittaa. Mä missään KLS:n työvuoron takia. Mutta KLS on vanha tuttu, ehkä mä pärjään, vaikkapa festarikeikkaa nähkään. Mutta, illalla ottaa Elsa 7 ja Mikaveli, ainakin, mitä mä ootan ihan.
sikana. Koska Elsa 7 ei ole nähnyt vuoteen, joten I think I've earned this. Tulkaa sentrivisteille. Mä olen nyt 3-5 siellä. Ja nyt tulee. Ja kiitetään siihen haluamani haasteen. Hyvä, koska mä julkaisin tämän videon kuitenkin vasta festareiden jälkeen, mutta ei se mitään. Toivottavasti teistä tosi moni tulee. Kaikki hei! Hei! Moikaskaa! Virkuttajaa! Hei! No niin! Elämää teihinkin. Nyt ollaan katsottu Binjamin ja Mirjamin keikat. Ja nyt suunnataan illan pääkonserttiin. Gatorade Areenalle. Mä oon kaskia suussa, mä oon huono puhua. Fiilis on kova. Fiilis on tosi kova. Tämä meidän juttu jo lopeo. Tuo enemmän kuin tarpeeksi, kun pulssut on. Sitten me ollaan kertin lopeen!